Moi! Tänään tehdään jotain niinkin eeppistä, kun maistetaan Minecraft-limua. Joo. Tää video on maailman turhin video, mitä on ikinä tehty, mutta tänään maistetaan Minecraft-limua. Makuina tästä löytyy Chorus Fruit, Golden Apple ja Melon. Ja mä en tiedä, että miten mun pitäisi odottaa, kun siis meloni varmaan maistuu ihan melonilta, ihan oletettavasti. Golden Apple maistuu, varmaan omenalta, niinku voisi olettaa. Mut miltä Chorus Fruitin pitäisi edes maistua? Kun siis Minecraftissähän Chorus Fruitti on, se on fiktiivinen hedelmä. Jos mä juon tätä, niin teleporttaanunko mä tohon seinän toiselle puolelle ja tipun alas. Tämähän on vaarallinen, jos mä juon tätä. No, en osaa sanoa. Katsotaan vähän, mitä tässä tapahtuu. Tää varmaan maistuu ihan hyvältä, mutta vähän kyllä epäilyttää tää Chorus Fruit tässä. Miltä se Chorus Fruit maistuu? Onko se joku tietty oikean elämän hedelmä, miltä se saattaisi maistua, vai onko se vain joku ihan random maku? Vai eikö tässä maistu ollenkaan mikään muu melonin ja omenan sijaan? Mä yritän vähän bongata tästä, että mikä se Chorus Fruit saattaisi olla. Katsotaan ravintoseloste. Tästä tölkissä on 13 kaloria. Eli nyt kun mä juon tän, niin se on itse asiassa yllättävän vähän, jos miettii, tai en mä tiedä paljon näissä. Mä en siis juo nykyään ollenkaan sokerillisia juomia. Mulla ei hajukaan noista juomien kalorimääristä. Juon vaan sokerittomia, jos juon. Tää on ihan Mojangin tekemä. Siinä on Mojangin logo. No, kräkätään tää auki ja lähdetään katsoa, että miltä tää oikein maistuu. Sanoisin, että ihan hyvä sihinä. Haju on erittäin hyvä. Lähdetään kaataa lasiin. Katsotaan minkä väristä tää on. Näyttäisi olevan tuommoista punaiseen päin kääntyvää. Ihan oletettavaa, kun siinä on melonia ja omenaa ja jopa Chorus Fruittia, joka universumissa on. Sellaista purppuran väristä. Okei. Eikä ton näköinen juoma. Lähdetään kattoo, miltä tää maistuu. Ei paskemman makuna. Ei ollenkaan. Tää on yllättävän hyvä. Toi oli kyllä oikeesti tää oli erittäin hyvä. No, jos joskus näette tämmöstä, tää oli Ruotsista ostettu. Äiti toi tuliaisena Ruotsista tällaiseen, mutta en sit tiedä. Jos jossain näette tämmöstä, niin ihan hyvillä mielin pystyn sanomaan, että suosittelen. Okei. Mä oon valmis.